Minä olen Miro. Äiti sanoo, että olen tuleva koskelainen. Sisko ei ole ihan varma, onko se. Isä ei tiedä, onko se varma vai epävarma. Äiti sanoo, että asunnot ovat Koskella edullisia. Se on vähän samaa kuin halpa. Sen takia kannattaa muuttaa, koska tontin saa valita mistä vaan. Sinne voimme sitten rakentaa talon. Äiti sanoi myös, että Koskella on aktiivinen tonttipolitiikka. Mitähän se tarkoittaa? Minusta tärkeintä on koulu. Koskella on hieno ala-aste, jossa kävin tänään katsomassa. Yläaste on sen lähellä ihan keskustassa. Sitten on lukio. Äiti väitti, että se on ainakin melkein Suomen paras lukio. Ja jos ei halua mennä lukioon, Salossa tai Loimaalla voi käydä ammattikoulussa. Matka on vain puoli tuntia. Isä puhuu vaan työpaikoista. Se haluaa rakentaa oman tehtaan tai ainakin hallin ja tarvitsee työntekijöitä. Niitä kuulemma Koskella riittää, sillä koskelaiset käyvät töissä Koskella. Kunnanjohtaja kirjoitti isälle, että Koski on työpaikka omavarainen. Ihmeellinen sana, mutta se kunnanjohtaja lupasi myös auttaa siinä hallin rakentamisessa. Kauppoja täällä ainakin on, koska Salekin on Suomen suurin, ja ruokapaikkoja ja partureita. Me tulimme isoa tietä, josta oli lyhyt matka joka paikkaan, sanoi isä. Äitiä kiinnostaakin ne kaupat ja isää autokorjaamot. Sitten äiti sanoi, että jumppa on tärkeä. Siitä se oli kunnantalossa kyselemässä. Äiti tuli tyytyväisenä takaisin ja sanoi, että näin ystävällisiä ja aktiivisia ihmisiä ei ole missään. Sisko miettii vielä, vaikka sille tarjottiin paikkaa lentopallojoukkueessa jo ennen kuin se edes asuu täällä. Minä aion pelata pingistä, koska siinä Koski on Suomen paras. Kesällä myös yleisurheilen ja talvella hiihdän. Koskella on paljon peltoja ja talvella niillä menee latuja. Ja liikuntahalli on tosi hieno. Ja urheilukenttä ja jääkiekkokaukalo ja punttisali. Sitten Koskella ratsastetaan ja näytellään ja vaikka mitä. Isä sanoo, että se tuntee monta koskelaista yrittäjää. Se taitaa kyllä muuttaa tänne. Mummi ja vaarikin kävivät täällä ja katselivat yhtä taloa aika pitkään. Vaari sanoi, että se on palvelukeskus. Just semmosessa se haluaisi kuulemma asua loppuelämänsä, jos ei enää kotona jaksa. Koski TL tarkoittaa Turun lääni. Semmoista ei enää ole, mutta kunnan nimessä se on. Jännä juttu. Minuakin jännittää vähän. Tai oikeastaan minä jo odotan, että koulu alkaa. Koskelainen koulu.